Haapala-Antti innoittamana minunkin iski pyöräilykypärä ja ollaan nyt tässä Tampereen koomikoiden keskuudessa porukalla osteltu pyöriä nyt tänä kesänä ja lähdetään tuossa pienelle kuvausreissulle. Tänä kesänä on nyt semmoinen 50 kilometriä vasta takana, että viikon verran on pyörä ollut ja tavoite olisi tälle kesälle saada 1000 kilometriä tai tälle vuodelle, katsotaan jos syksyllä kuinka pitkään päästään vielä polkemaan. Pyörä oli melko arvokas ja se oli aika moni sijoitus. Itsellä on ollut tietysti koko kesä tässä vähän tämän jaksamisen kanssa, kun ei oikein ole ollut hommia. Ja eikä oikein ole sieltä sohvan pohjalta päässyt nousemaan, niin tämä oli nyt niin kuin kaksi vaihtoehtoa. Mennä terapiaan tai sitten rupeaa harrastamaan liikuntaa ja kokeillaan nyt tätä dopamiinikonetta ensin. Että jos saisi sen tavallaan semmoista virtaa lisää. Ja nyt lähdetään Jussin kanssa. Tässä ollaan just Simolan Jussin kanssa. Jussikin osti eilen pyörä ja lähdetään nyt testailemaan vähän noita kuvausvehkeitä, että miten me saadaan pysymään toi drone perässä ja millaista kuvaa tulee. Sää on tämmönen plus 18, pikkasen tuulee, pilvetön taivas, oikein mukava pyöräilykeli. Ja nyt Jussi tuleekin sieltä ja laitettiin paineet kohilleen pyörissä. Oli aika paljon löysät kumit ja katsotaan, millaista settiä tulee. Hampurilainen oli oikein hyvä. Mulla sattuu perseeseen ja Kassisen veljeksiin, niskaan ja selkään. Happi loppuu, kakkaa on vähän housussa, mutta mukava laji. Paljonko tuli kilsoja? 15 kilometriä ajettiin. 2 tuntia, ei paha. Mä en kyllä tässä matkaa on vielä huippukuntoon, mutta kyllä tää kivaa on. Ja meillä on joukkueen tuki tässä koko aika kuitenkin, niin kyllä tästä hyvä tulee. Ja lisää videoita tulee sitten taas myöhemmin, että katsokaa jos ei, eihän nää nyt ketään kiinnosta, mutta kyllä näitä on itse sitten kiva katsoa joskus 5 vuoden päästä miettiä, että totakin on joskus harrastanut, mutta en enää.